Nanni, tervetuloa luukun kuudennen pariin. Tätä olemme pelanneet jo. Tai anteeksi. Anteeksi, mä oon ihan. Mä oon aivan sekaisin näistä jouluviikoista. Anteeksi siitä. Se on vaan niin paljon kaiken näköisiä asioita, jotka on pyöri mielessä. Mutta näin. Joo. Meillä on näköjään hyvin auto tuolla, niin. Sunnuntai kappi. Okei. Jees. Neljä kierrosta. Päästään testaamaan tätä Mitsubishi-garanttia. No, helposti. Alan te noi autot vie. Oi. Ais. No. Ja. Niin. Hyvä itseänäisyys. Päivää, patulee. Juu, mutta se tiedät, teidän ns. Itse päivystys. Päivää. Mä itse. Ei kannata puhua samalla kun ajaa. No.
PMP oli muka kolmantena. Ois Tampalaneen järvi. Mikä on oikea? Joo. No, kokeillaan vähän hieman erilaisia rallia. Anteeksi, jos tämä video on hieman lyhyinen, mutta Okay.
Kam yara. In. Yana. Yana. Oh, ma olin jo. Vamos, pai, ela vai. No. Katsoin taulukkoani. Tosiaan meni ja... Joo. Joo, hei. Kiitos, kun katsoit tämä kuudennen lukun. Joo. Mä aloitin 567. Okei. Näin nais. Mut.